se kisat ratkaistu. Keke, olivatko nämä kisat nyt sitten Ronaldon kisat, niin kuin edelliset oli Zidanen? No jollain tavalla siinä se näki finaalissa, että se oli hyvä se, mikä meillä oli ennen peliä ja mikä oli puhetta, että olevakaan vastaan Ronaldo, ja Ronaldo voitti tällä kertaa. Valitettavasti Kaan oli paljon loistavat kisat, mutta henkilökohtaisesti mä pistin se hänen piikin se ensimmäinen maali, että se tuli suora syliin. Huono säkä, se meni suoraan Ronaldon jalkaan, mutta Ronaldo on näyttänyt se osaa, ja nyt se oli jo puhetta, että se lähti Interistä pois, koska hän on neuvotellut sopimus, että nämä 7 maalit, mikä se on tehnyt, tai on se 8 maali, mikä on tehnyt kisoista. Varmasti nostaa hinnan aika korkea. Hiukan kai se vähän lisää. Kyllä. Katsotaan maalintekijä pörssi, eli tilasto, kuka näissä kisoissa maaleja iski ja mihin tahtiin, ja ylivoimainen voittaja. Ronaldo, näin voidaan sanoa, 8 maalia, Rivaldo Klose 5 maalia. Tähän mennessä useimmissa kisoissa aiemmin on 6 maalilla otettu maalintekijä kuninkuus, nyt näissä kisoissa 8 maalia Ronaldolle ja ylivoimainen voitto. Jyrä, onko tämä nyt sellainen, jalkapallon ympärille luodaan usein tällaisia elämän suurempia tarinoita. Tässä on hyvät ainekset sellaiseen Ronaldon kohdalla. Vuonna 1994 mukana penkillä, ei pelaamassa. Vuonna 1998 puolittaessa koomassa kentällä ja nyt sitten 2 maalia. No joo, tietysti se on niin kuin missä hyvänsä elämässä. Että elämässä on ylämäki ja alamäki, ja tämä on hyvä esimerkki siitä. Nämä ylämäet ja alamäet on, niin kuin, on totta saanut ison julkisuuden. Ja aina hienoa, kun ollaan siinä kohtaa, missä on onnistunut. Keke, Saksa tuli, voisi sanoa, vaikeuksien kautta kisoihin ja hyvin pieniin odotuksiin, paljon loukkaantumisia. Voiko Pöller-kumppaneinen mennä kuitenkin? Saako joukkue hyvän vastaanoton Saksassa, miten epäilet? Kyllä mä uskon, että koska se on mennyt yli odotuksen tavallaan, koska on hyvin julkaistu niiden ongelma siellä karjassa varsinkin, että ei ollut hyvät karkimiehet ja niillä ei ollut vain oikeastaan. Neuvolla on pelannut OK-kisat ja Klose on ehkä yli odotuksen, mutta jos ja kun ne saadaan hyviä hyökkäjät sinne takaisin joukkueeseen, erittäin vahva joukkue mapeen sattuu. Toivon kanssa vielä molemmat herrat, joilla tässä studiossa olet paljon. Olivatko nämä hyvät kisat? Mun mielestä oli, että vähintään yhtä hyvä kuin Ranskassa ja jopa parempi siinä mielessä, että ne pienemmät maat tuli enemmän mukaan. Jyrä. Niin, mä oon samaa mieltä, että nämä oli ihan hyvät kisat. Näissä oli se hyvä puoli, että näissä ei oikein tylsiä pelejä ollut, voisi sanoa juuri lainkaan. Ja ihan hyvätasoisia pelejä kauttaaltaan. Ehkä semmoisia huippupelejä, ihan tämmöisiä, jotka jää niinku elämään, niin niitä pelejä ei ollut kovinkaan monta, jotka jäisi mieleen. Mutta tämä oli ihan hyvä peli mielestä, tämä finaali. Tuli maalit ja oli kuitenkin avointa pelaamista, ei ollut kyttäämistä. Yksi näiden kisojen erikoispiirre kuitenkin on, tai ei voi sanoa erikoispiirre, nämä olivat vähämaalliset kisat. Taisi olla sitten Italian kisojen vähämaallisimmat. Onko se jalkapallon ongelma? Ei, se on jollain tavalla se on tasaantunut, koska tietenkin silloin kun ne joukkoina menivät jatkoon siellä, että ne vähämaalliset pelit on yleensä siinä pudotuspelissä, nämä 1-0 pelit. Ja se vaan tarkoittaa sitä, että ne muut pääsivät tuota kiinni toisten kanssa mun mielestä. Tietenkin silloin oli täytyy muistaa, että oli monta maalit hylättyä. Pitäisikö Jyrki jotain, onko jotain tehtävissä sen eteen, että maaleja tulisi lisää? Tässä tuli 90-luvulla tämä 3 pisteen sääntö, eli voitosta 3 pistettä. Mä uskon, että maaleja tulisi, ihan katsottavia maaleja tulisi niistä erikoistilanteista, kun tämä rangaistusalueella väärin pelaaminen saataisiin kitkettyä pois. Ja enemmän kuin muuhun tuomarointiin apua olisi just näistä päätytuomareista siinä, että sieltä saataisiin se repiminen pois. Tuomari ei voi nähdä samaan aikaan pallon keskittämistä ja samaan aikaan sitä, mikä tapahtuu maalin edessä. Ja se on vähän niin kuin luokassakin, kun pikkupoikana luntattiin koulussa, niin jos opettaja oli selän takana, niin oli hirveän vaikea tietää, että katsoiko se mua vai eikö se katso. Ja semmoinen tuomari pitäisi saada myöskin sinne maalin taakse. Kun mennään tuon pikkupoikien touhuun, meille on tullut tuhansia viestejä ja kysymyksiä nuorilta jalkapalloilijoilta, jalkapalloiden alulta. Mitä näistä kisoista oli sellaista, mikä jäi käteen, mikä jokaiselle nuorelle jalkapalloilijalle on opiksi? Keke? Ehkä mikä ne brassit näytti siinä finaalissa, että tekniikka ja taito ja nopeus aina voittaa.
Erä. Joo, ja justiin se, että linja tämän päivän jalkapallossa on kuitenkin se, että taitavia pelaajia suojellaan, ja siinä mun mielestä erotuomarit on onnistuneet erittäin hyvin näissä. Sitten tänä iltana teillä on vielä mahdollisuus näitä huippuhetkiä käydä uudestaan läpi, eli tänään vielä tänä iltana kello 20 TV2 koostelähetys, eli myös niille katsojille, jotka eivät päässeet tätä peliä seuraamaan. Ja Jyrä, vielä viimeisen kerran, oliko vielä jotakin? No niin, Lauttakylään menee Lauttakylän lujan 11-vuotiaalle Henrik Pöyrille ja hänen pelikavereilleen. Kaikki pelaa ja kaikki nauttii kesästä, nauttikaa tekin. Kiitoksia Jyrä. Kiitos. Kiitoksia Keke näistä MM-kisojen kommenteista. Seuraavan kerran MM-kisat pelataan Saksassa vuonna 2006. Sitä ennen jalkapallon arvoturnaus vuonna 2004 Portugalissa EM-kisat. Yle televisioi Suomen tien EM-kisoihin, eli seuraamme Suomen maajoukkueen esityksiä. Kiitoksia teille kaikki katsojat. Kiitoksia, että olette olleet innolla mukana näissä kisalähetyksissä. Kiitoksia myös koko tälle Ylen tiimille, jotka ovat näitä lähetyksiä olleet tekemässä. Nyt MM-kisastudio vaikenee.